Oikein paljon tervetuloa Superin podcastin pariin. Tänään mulla on täällä vieraana laulaja Meiju Suvas. Terve. Oikein paljon tervetuloa. Kiitoksia. Ihana kun tulit. No niin, kiva tulla. Mitä sulle kuuluu just nyt? Just nyt. No just nyt musta tuntuu, että mä oon niinku tälle ihan niinku aamutokkurassa vielä. Kiitos, kun sain hyvää kahvia. Ole hyvä. Koska olen tulossa niinku siis Kemijärven festareilta ja sitten vielä Sienimetsän kautta. Ja sain ihan semmoisen superjättisaaliin kanttarelleja, että meinasin itsekin pyörtyä kuin näin niinku tämän apajan. Että. Joo, mä näin sen kuvan Instagramissa ja siis aivan mieletön saalis. Joko sä kerkesit kokkailla siitä? No en ole vielä, kun mä tulin yöllä 12 kotiin. Ai sä tulit niin myöhään? Niin. Ja heti aamusta piti no, tänne. No Kemijärveltä niin. Aika pitkä matka. No sieltä on kyllä. Suomen pohjoisin kaupunki. Niin no milläs elämä 10 kielä? Tuntia sieltä, niin kuin suoraan, mutta sitten kun käytiin vielä Mutkan kautta. Mutkan kautta, niin Sienimetsän kautta. Ja perattiinkin vielä ne kaikki sienet sitten siellä. Oho, se on aika. Joo, kyllä siinä meni tovi, mutta sienestyksessä ei sinänsä mennyt paljon mitään, koska ne tuli niinku, ne oli niinku Manulle illallinen siinä. Näinpä. Mitä sä meinaat tehdä niistä? No, mä ajattelin tehdä ainakin tietysti sienimuhennosta, sienikastiketta, sienipiirakkaa, sienijäätelöä, en tiedä, ei sentään. Sienijäätelöä, enpä ikinä kuullut moisesta. Mutta siis joo, koska korona-aikana mun lapset teki mulle, kun mä en maistanut mitään, mulla meni haju ja makuaisti, mutta valkosipuli ainut, joka mä jotenkin tunsin, niin joo. Ne teki mulle valkosipulijäätelöä. Oho, oliko hyvää? No, se on nyt, joka maistuu ja kylmä ja maistuu. Niin. Joo, niin. Että onhan täällä se kynsilaukkaravintola, joka jossa on saa kaikkia olutta, valkosipuliolutta ja ihan mitä tahansa vaan valkosipulia. Ei se hassumpi nyt ollut sitten, että ihan ok. Siihen hetkeen. Siihen. Ehkä nyt voisi tuntua aika päräyttävältä. Niin, en ole kyllä kuullut kantarellijäätelö. Sehän voisi olla uusi tämmöinen tuote jollekin. Niin, no kantarellijuustoahan on kylläkin niin, olemassa. Kyllä. Et katsotaan nyt, mitä kaikkea me sitten keksin, mutta varmaan pakastimeen menee osa, että mä vaan sitten joko kuivataan tai sitten paiston pannulle ja laitan pakkaseen. Kuulostaa hyvältä. Ja annan lahjaksikin ehkä. Mun piti sullekin tuoda, mutta mä ajattelin, että kaikki ei tykkää. Ei tykkääkään, joo, niin. Se on kyllä joo toinen juttu. Niin, pitäisi tietää niin kuin sit varmasti. Kyllä, näin se on. Menee oikeaan kotiin. Ne on kyllä hyviä. On. Joo. Jos mennään vähän ajassa taaksepäin. Sä oot keikkaillut 80-luvulta asti. Jep. Millas se elämä oli silloin, tai se aika? No silloinhan oli tietysti keikkoja ainakin mulla, koska mä justiin tulin ja sitten keikkaa puskihan joka nurkasta, niin niitä oli 30 keikkaa suunnilleen kuussa. Että, oho! Että vähän sanoin, että mä oon varsinainen asuntosäästäjä, että ei asunnossa koskaan niinku kerinyt olemaan, että se säästyi kyllä aika hyvin sitten, kun sen sai vihdoin ostettua. Että kyllähän se tuntui ihmeelliseltä, että kuinka sitä ikinä niinku voi ylipäätänsä mitään asuntoa saada ostettua, kun se tuntui niin kaukaiselta, kun oli suoraan koulun penkiltä suunnilleen niin kuin sitten artistisuuteen tavallaan. Niin mutta kyllähän se siinä sitten lauleskellen laulaen tuli ja viheltäen sitten kai meni, en tiedä. Mitä jos verrataan keikkailua silloin 80-luvulla versus nyt tai sitä artistin elämää, niin onko nyt paremmin vai oliko silloin asiat paremmin? No, jos mä ajattelen nyt niin kuin sitä tilannetta, kun mä nyt olen ollut keikoilla viime aikoina, joo. Niin oikeastaan aika samanlainen tilanne. Musta tuntuu, että on taas nuoret niin kuin samanikäisiä kuin silloin oli. Mutta sitten on myöskin siis tietysti vähän varttuneempaakin väkeä, että mutta että yleisö on innokasta ja osaa biisit ja laulaa mukana ja on semmoinen hurja meininki. Niin. Onko vielä hurja meininkiä lavoilla ja bäkkärillä? Ja mitä sä tarkoitat sillä? No, niin kun juodaanko siellä vielä viinaa? No ei oikeastaan, ei kylläkään. Että ehkä bändi voi ottaa yhden oluen ruoan kanssa ennen keikkaa, mutta siis mä en ollut sitä pidä ollenkaan muutenkaan, niin eikä muutenkaan, siis mä en koskaan juo mitään ennen keikkaa. Että keikan jälkeen saatan ottaa yhden siiderin tai jonkun. Se on ihan hyvä.
Mutta usein tietysti, jos on autolla, niin ei kukaan oikein voikaan, eikä huvitakaan siis. No ei. Ja pitkät ajomatkat. Kyllä. Ei sitä jaksaisi. Mm. Enkä mä olisin jaksanut tehdä 40 vuotta, jos mä olisin keikan jälkeen. No ei varmaan. Niin. Kyllä olisi ura loppunut paljon nopeammin. Joo, kyllä. Että, kyllä se niin kuin elämä on paras huume, niin kuin mä aina sanon, että jos täytyy jostain humaltua, niin, ja keikkailu varsinkin. Että mä sanon, että suurimmat onnenhetket varmaan mun elämässä, niin kuin hetkelliset semmoiset oikein humaukset on kyllä keikalla. Että semmoista tiettyä flow-tilaa niin kuin en mä ole missään muussa. Niin kuin. Ei varmaan, siinä on varmaan se vähän jännittää ehkä, kun menee ja sitten se niin kuin semmoinen tosi... Joo. Se on vähän sama kuin tämä podcastin teko on mulle semmoista vähän niin kuin jännittävää ja sitten semmoinen niin flow ja sitten tulee semmoinen itsensä ylittäminen, että vitsi, että tämä meni ihan sairaan hyvin ja niin kuin onnistuminen. Ja sitten kun huomaa sen responssin, mikä siitä yleisöstä tulee, kyllä, niin sitten kun se lähtee kiertämään, niin sitten niin saa semmoisen turboboostin päälle. Kyllä. Ei sitä osaa kuvaillakaan mitään muuta, että... Mutta tietysti paljon muitakin onnelliseksi tekeviä. Et kyllä välillä tulee semmoisia ihania onnen niinku, semmoisia hetkiä, niinku, että ai hitsi kun mä oon onnellinen, jostain pienestä jutusta. Kun mökillä on ja katselee järvelle vaikka, niin, ja sitten se on semmoinen mun voimaelementti. Järvi. Se on kyllä, joo, se on kyllä ihana. Ja varsinkin tyyni järven pinta, niin se on kuin peili, se on niin, niin jotenkin rauhoittava. Ja sitten vähän joku lintu laulaa jossain. Ja niin se on melkein parasta. Hiljaisuus ja linnunlaulu on parasta musiikkia sitten taas. Niin, vapaa. Joo. Mm. Teillä on oma mökki. Joo. Ei kerrota kellekään missä. Ei. Se on saliosuus. Joo. Mitä sä oot mieltä artistin näkökulmasta digikaudesta ja siitä, että kun aikoinaan myytiin tosi paljon levyjä ja nyt ei enää ole levyjä, vissiin hirveästi kukaan tee enää ja nyt on suoratoistopalvelut. Ja... Mm. No siinä on niin kuin hyvät ja huonot puolet, että hyvä, otetaan tekana hyvät puolet, niin hyvä puoli on se, että niin kuin kaikki musiikki, mitä mä oon tehnyt, on nyt niin kuin olemassa. Kyllä. Että että ihmiset voi käydä kuuntelemassa, ei ihan kaikki biisit siellä kaiketi ole, mutta sanotaan 99,9% on. Joo. Eli ne ei ole niin kuin hävinnyt, koska aikoinaan sitten taas kun levy oli myynyt sen, mitä se myy, joo, sitten ne yhtäkkiä vaan niin kuin hävitettiin. Okei, ai tälleen tehtiin. Joo, eikä kerrottu välttämättä sit niin kuin itse artistille, että se olisi voinut vaikka ostaa niin kuin varastoon. Just. Niin, mikä olisi ollut tietysti ihan järkevää. Mutta, no joo. Mutta kun on isot levyyhtiöt, niin sitten ei ne varmaan kaikkea pysty keskittymään, eikä ne tiedäkään, ja varastot ei ole edes välttämättä Suomessa. Kyllä. Niin, niin se on niin kuin se hyvä puoli, että ihmiset pystyy kuuntelemaan vaikka ennen keikkaa, tai noit päästä jo siihen fiilikseen, että sieltä löytyy koko repertuaaria. Kyllä. Näin, mutta sitten tietysti tylsä puoli on se, että kun levy, olisi ihana, kun olisi se konkreettinen levy tässä kuitenkin. Kyllä. Että siinä on se eri fiilis. Kansi kuitenkin. Ja kaikki. Niin, että niin, ja sitten vinyylithän tietysti taas on nyt. Ne on nyt muotia. Vähän, joo, niin. Niin nyt mä huomaan, että ihmiset laittelee hirveästi kuvia niin kuin vanhoista mun vinyylilevyistä, että että ne on kans sitten taas päässeet arvoonsa. Ja hintakin on aika kova. Sama suunnilleen, mitä on ollut silloin, kun niitä on tehty. Aivan. Mm-hmm. No tienaako artisti vähemmän nykyään vai enemmän, kun ei ole enää niitä konkreettisia levyjä? No kyllähän niin kuin, palkkiot tulee tällä hetkellä pääasiassa tietysti keikoilta. Niin. Että sä voit tietysti itse säädellä, että mitä sä, pyyn? Niin. Mitä sä pyydät ja miten paljon sä haluat tehdä keikkaa. Kyllä. Että välillä on hyvä ottaa pieni huilitaukokin, mutta että en mä hirveästi kyllä ole pitänyt huilitaukoja, ellei ole tullut pakollisia siis, että koronaa tai jotain tällaista, niin. Niin kuin tähän pikku kiusoja matkalle, mutta tai lapsia tehnyt sitten silloin tietysti synnytykset. Ei voi ihan synnytyssairaalasta lähteä keikkalavalla. No kuule, toisen lapsen jälkeen mä olisin ollut ihan valmis lähteä. Siis se oli maailman helpoin synnytys. Ensimmäinen oli ihan hirveän vaikea ja toinen oli niinku, mä pelkäsin sitä ihan hirveästi. Mä tein, että nyt se taas se kidutus alkaa, mutta plups, se vaan sieltä tuli ponnistusaika alle tunnin, ei kun alle minuutin. Että se vaan tuli, elimistä synnytti. Joo. Mm. Et, joo, reitti oli selvä. Reitti oli tehty valmiiksi. Joo, kyllä. Että ja mä olin itse asiassa just
sitä ennen ollut sitten kampaajalla. Et mä olin niinku tosi niinku mä olin niinku ihan tosi freshinä. Ja tota, edellinen synnytys oli, että mulla oli silmät ihan punaiset, kun mä olin niinku puskenut sitä ja ihan mennyt pupillit niinku rämähti ja varmaan näkökin lähti pari prosenttia siitä pois. Ja siis ihan eri, mutta voi olla niin erilaisia niin synnytykset. Mutta että jos olisi ollut semmoista se jatkokin, niin mä olisin varmaan tehnyt 7 veljestä niin kuin minäkin. Niin, että aika helppo. Niin, kyllä. Sä oot 40 vuotta ollut alalla muusikkona. Sä oot elättänyt vissiin itsesi koko sen ajan musiikilla. Kyllä, kyllä. Se on aika monta muutakin. Se on kyllä hieno saavutus. Mm. Se on tosi hieno. No sitä mä ihmettelen itsekin tässä näin, kuinka aika on mennyt, koska aika on aika hupakamaa. Että Niin. Mm. Et, niin se vaan nopeasti on. Aika hurjaa. Mm. Mikä on sun paras keikkamuisto? Onko semmoista? No, hirveän paljon tietysti jokainen keikkaa niin kuin oma paras muistonsa, ja siis sitten kun aikaa menee eteenpäin 40 vuotta, niin etäs edes muistakaan, joku kysyy, että no sinä olit silloin täällä, näin minä muistan, ja minä en muista yhtään mitään, että pieninä palasin, no jos sä teet niin kuin niin, sulla kyllä, autot, niin 30 keikkaa kuussa suunnilleen, niin, niin. Että sehän menee ihan niin kuin, ei. Varmaan ensimmäiset 3 vuotta mulla on mennyt ihan siis silleen, on vaan mennyt ja nauttinut ja mennyt ja, kyllä. Ja elänyt siinä elänyt unelmaansa ja sitten sit vasta niinku jotenkin vähän normaali tai tasaantunut, koska elämähän on siis semmoista tämmöistä näin, niin kyllä. Et pitää aina muistaa, että vaikka olisi kuinka niinku nousu ja täällä näin, niin lasku se tulee. Niin, se tulee väistämättömästi, että eihän elämä ole sellaista. Ei olekaan. Että pitää vaan niinku muistaa, että ei masennu ja pitää vaan, jos sä rakastat sitä työtä, niin sä vaan tsemppaat aina sitten niiden aallonpohjien läpi. Ja kyllä, juurikin näin. Näinhän se on. Onko mitään ikimuistoisia fanitapaamisia? Sä vissiin tykkäät aika paljon käydä tapaamassa sun faneja. Joo, mä tykkään siis ihmisistä ihan hirveästi, että mä niin kuin haluaisin mennä. Mutta festarikeikoissa on aika mahdotonta, koska niitä on niin paljon. Niin kuin, ei voi niin kuin kaikkia hoitaa siinä niin kuin yksityistapaamisina. Näinpä. Mutta ainakin, joo, mä nautin niin kuin olla kosketuksissa. Ja sieltä tulee aina paljon sit niin kuin semmoista feedbackia ja ideoita ja niin kuin. Niin, ja tulee muistoja sitten. Pienenä palasina on se muistotkin maailmalla, että se on kiva tavata näitä. Ja sitten on paljon myöskin semmoisia, jotka on käynyt ihan hirveän kauan aikaa, että niillä on niin kuin semmoinen tietty jengi, että kun tulee, niin aha, tuolla on toi porukka. Että sitten niin laittaa mulle kuvia. Joo, sitten laittaa kuviakin, että nyt me ollaan tulossa. Ja Eikä, joo. Niistä on varmaan tullut vähän osa ystäviä ja sitten on semmoisia tosiaan, joista on niin kuin mennyt vähän sekaisin, että niistä on tullut vähän niin kuin läheisempikin. Että joo. Et me oltiin yksienkin kanssa jossain vaiheessa, niin esimerkiksi Rodoksen matkalla yhdessä. Oi, että, joo. Ihanaa. Et lähdettiin tämmöinen meijumatkat. Meijun fanimatka joo. Rodokselle. Joo. Kaikki on tullut tehty. Ihanaa. Pure mua täytti 30 vuotta. Jep. Upeeta. Tahdon sinut 40 vuotta. Oho, se on kyllä paljon. Niin, mutta ne on aika ajattomia biisejä. Niin, ne on niin, kyllä. Niin, että aina iskee jotenkin itselläkin, että se oli kyllä semmoinen kyllä loisto löytö. Kyllä, ja siitä on tehty uusia versioita. Ja joo, mekin tehtiin just nyt sitten. Niin, kuuntelin sen. Okei, vähän hauskaa. Pojuja. Kyllä. Lovetron. Se on ollut Päivi justiin soitti silloin mulle ja ennen kuin mä tiesin vielä mistään niin kuin vain elämää jutusta yhtään mitään ja sanoi, että tää on hänen voimabiisi, että se on niin kuin semmoinen, vai oliko se koko bändin, että voitaisko me tehdä siitä, kun se biisi täyttää nyt vuosia, niin tehdä tämmöinen syntymäpäiväversio. Joo. Joo. Ja mä sanoin, no hitto miksei, niin tehdään vaan ja niin me sitten tehtiin. Nythän on vissiin tosi monessa kappaleessa tehty uusinta versioita, ja se on kyllä, ne on tuonut ne uudestaan kyllä, loistoja. Mm. Nehän on ihan kuin 2 eri biisiä.
No kyllä, kyllä, niin se on eri, ihan eri niin. kulma tavallaan. Niin, tuossa on vielä hauskempi, hassumpi kulma. Että... Niin. Joo, se oli tosi, tosi kiva. Ja tota, niin kuin tosiaan nyt on paljon tuon amatiimiä, Skake ja Vauhti kiihtyy, Matti ja Teppo. Ja niin. Mä olin just tuuraamassa heitä. Niin kuin, joo. Oliko ja hauskaa? Veditsä omia biisejä vai heidän vai sekaisin vai? Ei, ja omia. Mä vedin vaan Vauhti kiihtyy, koska mä arvasin, että ihmiset tulee niin kuin kuuntelemaan just sitä biisiä. Joo. Että tota, nyt se vedettiin kyllä sitten. Yksi biisi. Yksi heinäkin, koska totta kai, että musta on kiva, että... Totta kai. Ja sitten kun mäkin olin nyt silloin koronassa ja juhannus meni niin kuin koko perheeltä koronan kimpussa, niin, tai kourissa sanotaanko näin, niin, tota, niin mun bändi oli sitten keikalla ja heillä oli sitten tuuraava laulajatar nuori, niin tota, ollut Voicessa niin kuin kilpailemassa, niin hän esitti paljon mun biisejä, niin sitten oli vähän niin kuin osittain meikäläinenkin paikalla, paitsi tietysti mun bändi oli, että se nyt tietysti niin. aika paljon sitten vielä lisää tätä että biisit on niinku hallussa. Kyllä. Mm. Mitäs, onko sulla tulossa uutta musaa vai? No onhan, nythän on tehty näitä Vain elämää -kappaleita, niin tota, niitä rupeaa 9.9. tulee ensimmäinen, mutta se on niinku se kun me saavutaan sinne se Joo. jakso, ja sitten sen jälkeen niinku tietysti alkaa tulee sitten niitä uusia versioita näistä hienoista biiseistä. Ja, mm. Haluatko kertoa jotain tuosta reissusta? Millainen reissu oli Vain elämä? No oli se kyllä elämäni reissu, että hirveän nopeasti se aika meni, mutta ei siinä nukkumaan kyllä mennyt. että, siellä niin kuin, oli kyllä tiukat aikataulut, että kuvaukset venyi tosi pitkään ja aamulla oli taas aikainen herätys ja sitten taas jatkettiin. Että... Mitä sitä jakso? No sitä minä ihmettelen, että varmaan zombina vähän niin kuin osittain, että joo, sitä mä itsekin ihmettelen, kyllä, niin kuin, kyllä se aika antoisa, mutta jonkin verran raskas reissu myöskin kaiketi oli, mutta ei se tuntunut siis silloin, sitä vaan niin kuin mentiin, kun sanottiin, että siihen aikaan herätys, siihen aikaan mennään sitten maskiin ja sitten tulee kuvaukset ja taas syöminen, sitten kaikki oli niin kuin organisoitu ja hirveän hyvin ne oli hoitanut Joo. sen. Ja kiva kokemus kyllä. Ootko vielä palautunut siitä? En tiedä. Ehkä en koskaan enää palaudukaan. Että. Joo, ja, niin. ja meillähän jatkuu sitten, tehdään niin kuin lisää vielä niitä. Ai joo? Mm. Ai se jatkuu? Niin tulee joo, joulunumerot ja näin. Aivan, joo, mutta sehän on tosi hyvä. Onko jotain, mitä sä voit kertoa kulissien takaa? No, aika villiä oli ajoittain, voin sanoa. Että kuitenkin joo, mutta siis silleen niinku hullun hauskaa. Niinku, hullun hauskaa. Siinä kun katsoi, tulee siis joukossa... Niinku, tyhmyys tiivistyy. No, niin voi sanoa. niin tulee niinku ihan semmoinen hulvaton helposti se olo, että Ja silloin on paljon hauskempaa, tietysti kun Kyllä. hullun halvat huvit. Juurikin näin, näinhän se menee. Niin. Ei vitsi. Tuliko sieltä ystäviä? No joo, kyllä mä uskon, että sieltä, tässä on kaikilla nyt ollut niin kuuma kesä ja niin kuin Suomen kesä on niin lyhyt ja ytimekäs. Kyllä, juurikin näin. Ei tässä ole paljon kerinyt katsella kun tyyppejä tuolta. Onhan meillä oma tietysti niin just tämä ryhmä, niin sinne laitetaan aina viestejä, joo. että mitä on niin kuin suunnilleen kukakin tehnyt ja mennyt, mutta että eihän nyt olla keritty tapaamaan tosiaan kesän aikana niin. kukaan toinen Joo. toisiamme. Että... Onko mahdollista edes niin kuin kaikkien aikataulut yhteen, niin että no kaikki tulisi yhdessä? Niin, ainakaan kesällä. Niin. niin. Että katsotaan sitten, jos taas tulee uusi lockdown, niin sitä voidaan vaikka taas olla yhdessä oikein kunnolla. Toivottavasti se ei tule lockdowni. No toivotaan, enkä mä usko nyt. En mäkään lockdown. Usko. Ei, jotenkin usko. Ei. Pois. Joo, se on varmasti, toi Vain elämää tuo sulle varmasti tosi hyvää. Ja kaikille artisteille, jotka on siellä ollut. Niin, toivotaan nyt, että mä oon niin ihan hölmöynyt siellä niin paljon, että näitä ei uskalla yhtään enää minnekään. Toivoton tapaus. En mä usko. No, katsotaan. Joo, en mäkään usko kyllä. Että. Eiköhän se hyvin mennyt. Joo, menisi. Mitä sun omat kappaleet merkitsee sulle? No, itse asiassa nyt kun kysyit, niin ne on niin kuin semmoinen muistojen
boulevardi tavallaan, että menee niin kuin alkupäästä tiestä, miten se on lähtenyt, ja sitten, niin kuin kasvaminen myöskin sit niin kuin artistina, ja sitten ne biisit tuo tietysti aika paljon niin kuin muistoja eri aikakausilta, ja niin kuin hirveästi tulee ikävä esimerkiksi tiettyjä henkilöitä, eli että monet tuo semmoisiakin tietysti, koska mun ensimmäinen tuottaja, niin Westerly Kaide, niin hän menehtyi 2002. Joo. Ja, ja sitten toi Litmasen Kari, joka on tehnyt mulle 90-luvun niin kaikki nuo sovitukset, niin tulee semmoinen, että voi vitsi, kun nämä on hienoja nämä sovitukset, että miksi sen Karin piti kans jo lähteä, että niin kuin, tulee hirveän ikävä näitä tiettyjä ihmisiä. Sitten oli semmoinen niin kuin Maisa Kanerva, joka oli mulle niin kuin äitihahmo. Joo. Niin hän oli siis tämmöinen tuotantosihteeri. Joo. Ja myöhemmin sitten myi keikkojakin. Ja hän lähti aivan liian aikaisin, että meillä oli semmoinen ihana ryhmärämä, johon kuului justiin Westerly Kaide, mun tuottaja, sitten semmoinen yksi Oha, joka teki tekstejä, ja sitten oli tämä Maisa. Ja sitten me tehtiin välillä tämmöisiä retkejä, lähdettiin vaikka joo. Pietariin tai jotain, tai sitten jonnekin, semmoisia pieniä joo. retkiä, katsoi jotain revyytä tai vastaavaa, niin siitäkään porukasta ei ole enää jäljellä kuin minä, niin kuin siitä. Aika hurjaa. Niin. No he olivat kaikki tietysti mua vanhempiakin, mutta silti niin kuin ihan liian nuorena niin kuin lähti, että viisikymppisinä. Se on kyllä. Ne on varmaan elänyt sitten semmoista railakasta elämää. No ei ole elänyt kyllä railakasta elämää. Että aivan esimerkiksi Maisa niin ei syönyt kuin tosi niin kuin terveellisesti, ei polttanut, ei, siis et ei se niinku aina sitä tarkoita. Ei meekään, joo. Niin, se on vaan hullunkurista. Niin, tai sitten on saanut aivoinfarktin niin kuin toin yksi heistä ja yksi, mä en tiedä mikä sitten Kaidelle sit lopulta tuli, mutta ei se tarkoita sitä, että ne on railakasta elämää elänyt niin. todellakaan, että päinvastoin, mutta elämä on siis, se on niin arvaamaton. Se on, ikinä ei tiedä. Niin, mikä arpa on sulle osunut niinpä. Kohdalle. Sen takia pitäisi just elää silleen. Täysillä. Joo, ei niin kuin ihan viimeistä päivää. Mutta niin, kyllä. Niin, mutta kuitenkin niin kuin siis silleen pitää olla kiitollinen, että saa olla kuitenkin suht terve ja saanut tähän asti ainakin olla suht terveenä. Ja toivottavasti vasta edeskin, koska sehän vaikuttaa kaikkeen niin kuin, kyllä. Jaksamiseen vielä ja tähän elämisen laatuun. Joo, onko joku sun kappale erityinen? No kyllähän se on se Pure mua erityinen, koska siis se on semmoinen, siinä on jotenkin siis joku semmoinen taika siinä kappaleessa. Mä en niin se on kyllä sanoa. Joo. Siinä on joku semmoinen ihan mystinen juttu, että kun mä lauloinkin sen, niin, mä niin kuin, mulla oli semmoinen fiilis, että mä niin kuin en ollut tässä ajassa, että se on laulettu ihan niin kuin jossain, just semmoisessa flow-tilassa, jota aivan. mä sanoin. Että joo. Että siinä on, se on kyllä hieno biisi. Se on hieno biisi. Mutta on niitä paljon, sillä on paljon niin kun, siis, tietysti kappaleet, jotka ei ole päässyt silleen niin kun yleisön, suuren yleisön lempilistoille tai näin. Että siellä olisi paljon kuunneltavaa siis niin kun oikeasti. Että. Ja sitten aikoinaan mä tein, niin kun biisit valitsin myöskin siihen tyyliin, että mulla on niin kun työkalupakki siinä levyssä. Kyllä. Eli että mulla on myöskin siis biletysosasto, että sen nyt on tietysti kun jo silloin 80-luvulla lyötiin se niin kuin työkalupakki aika täyteen niin kuin työkaluja, mutta sitten niin varsinkin kun Litmasen Kari oli erikoistunut sovittamaan just niin sitä osastoa, niin myöskin tuota tanssilava-ohjelmistoa, että tavallaan jos niistä yhdistelisi, niin voisi saada ihan niin kuin kaksi eri maailmaa, tai oikeastaan kolme, kun se tuli toi Välimeri-osasto vielä sitten siihen väliin. Aivan. Eli siellä on niinku disco, sitten siellä olisi niinku Välimeri-latino-meininki ja sitten, sitten tämmöinen perinteisempi iskelmä niinku tanssilavalle niinku soveltuva. Et se olisi niinku se, että olisi monta erilaista systeemiä. Sitten myöhemmin tietysti laajentunut vielä, kun sitten mä oon alkanut tekemään, aloin jossain vaiheessa näitä teatterikärpänen pääsi purasemaan, niin sitten sitä kautta on tullut vaikka mitä biisejä, että
on sanotaanko, mitä mä nyt osaisin kuvailla. No ihan klassikoista suomi-iskelmän ja sitten kansainvälisistä ihan jopa tuollaisen romaanimusiikki, ihan siis laitasta laitaan. Musiikki on, hyvä musiikki on niin kuin, että ei se ole niin kuin tyylistä kiinni, vaan hyvä biisi on hyvä biisi. Kyllä, sitten, niin kuin, ihan sama mitä, joo, tyylilaji. Kyllä. Mm. Onko vaikea päättää, mitä biisejä soitat just keikoilla? Ei, kun mä katson niin kuin yleensä mukaan, mutta yleensä nyt viime aikoina mä oon tehnyt pelkästään oikeastaan biletyskeikkoja, että pienempiä festareita ja klubeja ja sen tyyppisiä, ja bändi, mulla on bändi, ihana bändi, se on niin ihana, ne on niin kivoja ja niin helskutin hyviä soittajia, ja meillä on niin, kuin niin hyvä meininki. Kyllä. Se on hyvä, se on tärkeintä. Se on niin tärkeää. Ei se toimisi muuten, sehän näkyisi lavallakin. No niinpä, että mulla ei ole koskaan niin kuin ollut, tai siis en ole sanonut koskaan, mutta pitkään aikaan ollut niin kuin näin hyvä meininki. Niin kuin. Se on tärkeää. Mm, niillä on hirveä nälkä tehdä ja ne soittaa hyvin ja kaikki laulaa, stemmat tulee. Että olen iloinen ja olen kiitollinen. Se on hyvä. Mm, löytyy. Joo. Onko jotain muita hauskoja tarinoita, mitä sä haluat kertoa vuosien takaa tai että nytten musakeikoilta? Tai... No, en mä muista nyt yhtään. Mulla on tää aamu kahvi vielä tässä vaiheessa, niin se ei vielä muisti palautunut ihan täydellisesti. Ja koska on niin paljon, siis kyllä niin, niitä on vaikea. Niin kuin, on se varmaan, joo. On, että onhan sieltä vaikka mitä siis juttuja, että ollaan menty keikalle ja tullut yhtäkkiä niin kuin hirveä lumimyrsky, yhtäkkiä tie häviää kokonaan ja me ollaan jossain tienpenkassa. Ja niin kuin, sit hirveä tsäkä, että just sillä kohdalla on sitten joku traktori ja ne tulee sitten tekemään meille tien, että päästään keikalle jatkamaan matkaa ja sitten päästään. Niin kun, et kun tuuli heittää niin kun sen lumen, niin se tie häviää. Niin. Mm, jossain Lapin kairoilla, niin onhan siellä ollut kaiken näköistä tapahtumaa, mutta hyvin niistä ollaan sitten selvitty kuitenkin. Että on musta, että niin paljon lunta, että piti ikkunasta mennä ulos. Ei ole todellista. No on todellista. Herrajassa. Mm, kaikkea on sattunut. No ihan varmasti 40. Vuodesta. Niin jep. Voi vaan kuvitella, mitä kaikkea siellä on tapahtunut. Mm-hmm. Kaikkea ei voi kertoa. Ei varmastikaan. Niin. Se tulisi varmaan hyvä tämmöinen joku paljastus. Aika elokuva ohjata. Tai joku tämmöinen. Joo. Joo, kyllä. Saisi kyllä aikamoisen. No ihan varmasti. Mm-hmm. Mikä on kauneutesi salaisuus? Tää oli meille kysymys sulle. Hehe. Näytät aina niin freesiltä. Niin, ja enpä tiedä. No, oho, klonks. No jos nyt kysyt noin, niin mulla on ollut aika nätti äiti. Tai ollut tosi kaunis äiti. Ja hän on edelleenkin olemassa siis, mutta tietysti ikä on, hän on 90, niin se nyt on vähän tietysti aika meitä vähän, mutta siis eihän se ole iästä kiinni, ei että olekaan. Mikä on niin kuin, että mun mielestä niin kauan aikaa, kun on pilkettä silmäkulmissa, ja mulla on kyllä nyt semmoinen pilke tässä silmäkulmassa, koska tää on niin kuin repinyt, tää on 3 päivää ollut elohiiri tästä silmässä. Että niin kuin, sun silmällä on bileet. Mulla on bileet silmissä. Niin sori, pidän näitä, koska se on niin hermostuttavaa katsoa, kun mun silmät vippasee koko ajan. Ja hirveä isku päällä. Niin varmaan niin kuin ne geenit sitten osittain. Jaha. Ja sitten, jos mä mitä sen ajattelee tässä kauneus on katsoja silmissä. Niin, mutta niin kuin freesiltä, kun näyttää hyvältä aina. No niin, se on. Kato, kun matkustelee yötä myötä pitkin ja lauleskelee ja ei nuku paljon, niin se on niin kuin siinä. Ai niin kuin haudas nukutaan. No siellä nyt varmaan viimeistään sitten, niin kuin otetaan oikein pitkän kaavan kautta. Että. Niin, että kyllä mä tarvitsisin, siis äänen kannalta mä tarvitsen kyllä pitkät yöunet yleensä, mutta monta kertaa tietysti keikka. Niin, ne on aika myöhään. Niin, ne on aika myöhään ja sitten. Ja sitten, et saa heti kotonakaan. Ei olekaan, ja sitten saako unta sit heti, kun sä käyt varmaan kierroksilla. Ja kyllä, joo. Ja keikan jälkeen, niin ei varmaan. No eihän se niin yksinkertaista ole. Niin, ei. Ei.
Että tota, ja sitten tietysti ruokailu ja kaikki tommoset, noin ja vähän liikuntaa. Ja, mutta kyllä se autossa istuminen on aikamoista. Että se on. Onneksi mulla on se faskiapallo, joka niin, kyllä. Pyörittää, oikein pallon pyörittää. Kiitos, kun mä sain nyt sulta sitten sen uuden pallon. Ole vielä. Hyvä. Siis mä oon tosi onnellinen, että nyt tulee tuplapallot. Niin kuin, se on kyllä hyvä. Se on ihan siis ehdoton. Onko sulla joku... Miten sä just pidätti tästä tuolta? Me vesijuoksen. Siis se on niinku se mun henkireikä, että nyt kun mä oon mökillä. Mökillä, mä meen sitä rantaa, pitiin tjuu edes takaisin. Ihanaa, joo. Niin jotain sitten kuntosalilla, ei niin kuntosalillakin käy, mutta tämmöisiä vesijuoksen. Mutta tota, niin siellä olisikin hyvä, kun olisi yhdistetty semmoinen. Niin. Olisi kyllä kiva. Ja... Semmoinen liikeidea jollekin. Niin, kyllä. Ja tuota, mutta onhan niitä tietysti kuntosaleja yhdistettynä uimahalleihin. On. Kyllä mä sielläkin kyllä. Olen käynyt tietysti, joo. Mutta itse kuntosalilla en siis vesijuokse. Joo, ellei sieltä tule joku vesivahinko, sitten juoksen karkuun. Tuota, joo, ja sitten uimahallissa tietysti, tai sitten mun kaverilla on yksityisuima-allas, niin siellä mä usein käyn kanssa. Se on aika hyvä, saa rauhassa olla. Joo, just ja niin kuin nimenomaan mä oon kuunnellut siellä paljon musiikkia ja podcasteja ja, tota, ja joskus jopa tullut joku biisikin. No ihan varmasti. Tästä tuli mieleen, että tuleeko ihmiset juttelemaan sulle kadulla tai niin, kun sä liikut vapaa-ajalla? No joskus tulee, joskus ei. Että tota... Saako vapaasti liikkua? No kyllä aika vapaasti saa liikkua, että tota, se riippuu vähän omasta, niin kuin, että teekö sä itsesi näkyväksi vai näkymättömäksi. Niin, niin. Meet sä huppu päällä ja silmälasit ja silleen, ettei kukaan tunnista vai? No usein mulla on silmälasit päällä kyllä, koska siis, tai siis aurinko, tai tämmöiset, mitkä nämä nyt on, nämä kakkulat, mitkä mulla on tässä kasvoilla, niin, koska mulla on niin valoherkät silmät oikeasti, että niin kun sullakin on tuossa nyt tuo valo, niin tota... En mä tietysti katso sinne päin suuri, mutta kyllä tässä niinku kuitenkin tietysti pää heiluu joka suuntaan. Näinpä, kyllä. Niin tota äkkiä saa migreenikohtauksen. Kyllä. Mulla on tosi, ja ikävä kyllä lapset ovat perineet tämän, voi ei. Tämän saman. Että se on kyllä hankala systeemi. Ja sitten monta kertaa lavallakin, kun tulee valot niin kuin näin, että ihanaa, niin, että on valoa. Mutta niin, tota... just kaikkien kuvien ja kaikkien näkyvyyden pakko olla. Niin, aivan, mutta tota... Ja aurinko kun paistaa ja tulee, niin kuin nytkin tuoltiin festareilla, paistaa justiin sivuttain koko ajan tästä näin. Niin... Ethän sä näkisi mitään, jos ei olisi. Ei näkisikin. Pakkohan sitä olla. Niin, näin on. Että tämmöistä. Kysyitkö se, vastasinko mä johonkin? Mä just rupesin miettimään, että mikä meillä on kysymys tässä, mikä, mutta mistä on kauneudesta. Kysymys? Mistä on niin, kysymys? Kauneudesta mentiin hyvinvointiin ja... Niin. Urheiluun no, ja... sitten on muutama semmoinen, että on tämmöinen eräs kauneusfirma, jossa mä oon käynyt, koska mulla oli ihan hirveä tota kuperoosa tässä leuassa. Joo. Ja tää kauneusfirma, niin ne hetkinen, ne teki silleen, niin kuin, että ne jäädytti niitä verisuonia silleen, joo. Että niin kuin, että se on niin kuin yksi mikä on, koska siis varmaan, mä en tiedä, onko mä sanonut siitä mikrofonista vai mistä, niin kuin, kun se on aina pyörii tässä näin, vai onko se kloorivesi, joka niin kuin, kun mä vesijuoksen, niin tota, mikä on tehnyt siis jonkun reaktion tähän näin, mulla on ihan siis punainen tää leuka, niin oho. Se oli kyllä hyvä. Joo. Nordic Shape-niminen firma. Niin. Ja sitten myöskin muutamia, jos mulla on ollut jotain tommosia, semmosia, jotain... Niin ne on ottanut ne pois. Mä en muista ne mitään. Mutta finnejä? Ei ole finnejä, ne on semmosia... Maksalaiskia? Ei. Ei. Vaan semmosia niin kuin ontelosyyli. Eikö mitä ne on semmosia? Mustapaita? Niin semmosia kun... Niitä ei enää ole. Mutta mulla oli enää aina tässä näin semmosia... Onks mulla vielä tullut? Onks ne tullut takas? Ei. Ei näy ainakaan ei mitään. Ei näy. Mutta siis mulla oli tässä semmosia ärsyttäviä näppylöitä, niin nekin ne jäädytti pois. Että tota... Se on niinku aika hyvä systeemi. Ja onko sit mitään muuta? Niin kun nyt mulla on seuraavaksi tämä kaulan alue, joka niin kun mä ajattelin, että tämä täytyy, niin kun, koska ikään kuin tulee, niin kaula on se ensimmäinen, joka naisilla, niin kun ainakin meikä miehille tulee aina tänne niin kun korvan taakse sen näköjänä, niin että siihen tulee semmoisia näin. Mutta et jos niille voi jotain niin kun tehdä silleen, niin kun, en mä halua mitään leikkauksia eikä semmoisia, niin, mutta semmoisia niin kun pieniä juttuja, niin olisi kiva, että tämä dekolte olisi niin kun silleen, ettei tarvitsisi niin kuin istua aina niin kuin
Vaikka hyvä ryhti on olisi hyvä tietysti. Se on hyvä. Niin. Onko nyt ihan hyvä? Nyt on hyvä ryhti. No niin, nyt mä istun tässä. Mutta onko se hyvä istua? Katsastin tässä loppuajan. Niin, mutta siis en mä nyt hirveästi ottanut mitään. Niin tietysti se, että meikin, mä oon niin tyttärellekin sanonut, että nykyään nuoret meikkaa niin nätisti, että ne seuraa kaikkia, niin kuin, että nehän on kuin ammattimeikkaajia. Kyllä. Niin, joo. Niin tuota, sanoin, että tärkeintä on vaan, että muistaa niin kuin pestä kasvot. Vai, koskaan se on niin väsynyt, ettei niin kuin puhdistaisi kasvoja. Kyllä. Ja kyllä mulla kaiken maailman sitten laitan niin kuin rasvat. Olen laittanut ihan siis varmaan 15-vuotiaasta asti. Niin kuin, joo. Silloin kun alkoi meikkaamaan, niin sen jälkeen niin kuin on niin kuin muistanut. Mut mä oon unohtanut tämän kaulan. Niin kuin. Mä oon niin kuin, että ai, mulla on kaulakin tosiaan. Niin kuin, sitäkin voisi vähän niin kuin rasvailla. Mutta nyt mä oon vasta ruvennut. Ja sitten tietysti mä oon kysynyt, kun mä näin yhden semmoisen kauniin naisen, joka oli vanhempi, kaunis nainen. Joo. Ja tota, mä kysyin, että miten toi sun kaula on tommonen, kun se on niin sileä ja tommonen. Niin sanoi, että hän sitä niin kun säännöllisesti, mikä se on, kuorii. Joo. Kuorii sitä. No en mä ollut tämmöistä tehnyt. Ja niin kun, nyt mä ostin vasta, just kun tultiin tuolta kuorinta, voidetta ja kuorinta semmoisen harjan. Joo. Niin mä ajattelin, että nyt täytyy alkaa, katsotaan sitten. Mutta mä oon kanssa samalla niin kuin sinä. Niin kuin mä luulin, että sulla oli se fritsukaula, mutta ei ollutkaan. Mä ajattelin, että hän on pure mua. Tälleen niin kuin jo tyylikkäästi. Vähän rankemmat festarit. Joo, niin mulla tulee kans hirveän helposti joo, ihan punaiseksi. Tulee siis, joo. Ei tarvitse ja paljon koskea. Niin. Joo, just tälleen niin tulee just sillä. Niin, että mä saatan olla kohta semmoinen. Mä oon tehnyt näin kirkkaan punainen kaula. Ja muutenkin tietysti kun ruskettuu, niin, niin, kyllä. Niin tämä alue tulee. Niin kuin, ja tulee. On, niin, ja tullut aikoinaan rusketettua itseään. Ja kyllä mä tykkään auringosta olla edelleenkin, vaikka mä tiedän, että se ei ole hirveä. Mutta mä käytän 50 niin kuin tätä niin kuin aurinkosuojaa, että voi olla sitä auringossa. Mm. Se on. Mm. No. Muistakaa käyttää 50. Vaikka oottakin 20. Toi on hyvä. Mm. Hyvät kauneusvinkit. Mm. Mistä saat voimaa? No sä sanoit jo, että järvestä saat voimaa. Kyllä, järven katselu on semmoinen. Ja yleisöstä ja musiikista. Musiikkihan on ihan hirvittävän terapeuttista ja voimaa antavaa. Tietysti riippuu biiseistä, että sun pitää tykätä niistä. Että se voi olla myöskin hyvin niin kuin, että tämmöisiä aversioita, niin kuin, että se ei olekaan niin kiva. Aivan. Aiheuttava. Mutta tota, musiikki kaiken kaikkiaan. Okei, itse niin kuin, yksi aamu, kun tota, mä olin oikein väsynyt ja sitten mä laitoin radion. Kesän, siis mä rakastan kuunnella radioa. Joo. Joo. Ja podcasteja ja kirjoja, äänikirjoja. No niin, hyvä. Niin tota, laitoin radion päälle ja sitten mä huomasin oikein, kun alkoi tulla semmoinen kiva biisi. Ja mä oikein tunsin, niin kuin, että nyt niin kuin, alkoi meikä tyttö elämää, niin kuin, että se solut niin kuin, jotenkin niin kuin, alkoi. Kyllä. Että kyllä sillä on aika suuri merkitys, että tuota, mitä maailma on ilman musiikkia. Aika tylsä. Aika ankea paikka. Aika ankea paikka. Joo. Ja tuota, niin tuota, ja sitten tietysti niin kuin eläimistä ja luonnosta. Eikö sulla ollut koira? Mulla on koira, joo. Mini koira, semmoinen karvapallero. Juu, se on ihana, kyllä. Karva. Nyt on sama kuin karvapallerosta napsia niitä punkkeja pois, vaikka niitä kuitenkin tulee, vaikka on niinku punkkilääkitys. Niin. Meillä on ollut vain yhdet. Aa. Meidän isäntä repäsi, niin kuin, hyvä ettei lähtenyt silmää irti. Voi ei! Se oli tässä näin, niin mä sanoin, mitä sä teet? Niin kuin, eihän kun olisi kolme silmää nyt, niin otti kaikki karvat pois tuosta. Niin joo, hän oli vähän raju. Mm, mutta tuota, joo, yleensä me tyttären kanssa, niin kun on hankalissa paikoissa, nyt oli suuposki, missä ne piti pitää suuta kiinni, koska se on vähän vaikea, joo. Se, niin kuin, se on vähän vaikea. Kaksi ihmistä joo. Melkein. Mm. Niin se on. Artistin elämä on välillä aika hektistä, jos keikkailu ja kaikkea, niin mikä on sun keino? Sä et pääse joka päivä mökille, niin tota, mikä on sun semmoinen rauhoittumiskeino? Siivous. Mä rakastan siivoamista. Mä oon siis niin kuin himoimuroitsija esimerkiksi. Aha. Mulla on tää Dysonin tota, laser beam. Mä öiseen aikaan, koska se näyttää paremmin roskat pimeässä. Ai sä oot niin kuin yösiivoja. Mä oon yösiivoja, koska mulla on niin kuin, tietysti mun täytyy olla yleensä parhaimmillaan keskellä yötä, koska mun keikat on aika myöhään. Tosin ihanaa, että tää korona-aika. Siis tässä on paljon hyvääkin tässä korona-ajassa. Niin, aikaistiko se?
aikaistanut keikkojen alkua jonkin verran, kyllä. Ja ihmiset lähtee aikaisemmin liikenteeseen, mikä on aivan ihanaa. Ja on tässä paljon muitakin niin kuin tietysti hyviäkin puolia, vaikka niin kuin ikäviä puolia on kyllä niin kuin se itse sairaus sinänsä ja sitten kaikki, mitä se aiheuttaa ihmisille pitkää covidia. Ja mä itsekin ajattelin, että onko mäkin, kun mä aina väsyttää, niin onko mullakin long covid iskenyt jossain mallista jotenkin puoli pitkä. Niin. Niin, mutta joo, niin semmosessa mä ainakin, niin kuin, ja sitten ihan tommonen, niin kuin pihalla vähän niin kuin semmoinen kitkeminen ja tämmöinen. Mä tykkään siis tommosesta näköjään. Ihan perusjutuista. Joo, mä tykkään ihan perusjutuista. En niinkään niin kuin ruoanlaitosta kylläkään enää, et koska siinä pitää olla se aika ja niin se rakkaus, että voi keskittyä siihen. Kyllä. Että, mun mies on niin hitsi hyvä kokki, että niin kuin, se on niin kuin... Sulla on hyvä niin, palvelu se, sitten. No joo, kyllä täytyy sanoa, että ihan... Ihan huippu chef meillä siellä kotona, että no tietysti sitten, kyllä nyt totta kai teen sitten välillä, mä teen semmoisia arkiruokia sitten, että lapset välillä tai nuoriso, niin kuin nyt enää, no poika pääsi just Intistä ja tytär niin kuin tässä suunnittelee, mitä seuraavaksi tekee, että asuu vielä kotona kuitenkin, ja mä sanon, että saa asua niin pitkään kuin kun siivet kantaa tietysti, että ei ole mikään niinku kiire. Että... Ei ole, onko lapsista kumpikaan musikaalinen tai mitä? On ne kyllä molemmat niinku musikaalisia. On periytynyt? Joo, että tytär just jotain johonkin, on kuulemma menossa johonkin räppibiisiin laulamaan jotain osuutta. Ja, ja sitten, no poika nyt on, se on tuolla myy noita äänentoistolaitteita. No niin. Ja asentelee niitä ja sitä aina välillä katsoo, sun pitäisi ostaa tämmöinen ja tämmöinen pitäisi ostaa ja niin tämmöinen voisi olla hyvä sulle, että laittaa aina mulle niin kuin mainoksia, että mutta nyt niin kuin menee opiskelemaan kauppatieteitä. Joo. Joo. Mikä on sulle elämässä kantava voima? Elämän kantava voima on, kyllä se on niin kuin toi perhe aika pitkälle. Ja tietysti toi oma bändi, joka niin kun auttaa kuitenkin niin kun jaksamaan, koska sä tiedät, että niin kun homma toimii. Ja se on tärkeintä. On siis niin kun työ. Kyllä mulla musiikki on ollut se mun elämän kantava voima, että se on pitänyt mut järjissäni. Ja niin kun, kyllä se musiikki aika pitkälle on. Perhemusiikki. No ja sitten luonto ja, siis, ja vapaa-aika ja justiin mökkeily ja siellä, siis siellä on niin koko ajan niin paljon, mulla ei ole stressi, kun mä olen ajatellut, että melkein menee stressin puolelle. Mutta kun ne on semmoisia juttuja, joita mä en voi tehdä, että mun täytyy vaan nyt sitten nakittaa jollekin, joka niin kuin pystyy niitä tekemään, että en osaa kaikkia laittaa, niin, mitä siellä olisi niin kuin tekemistä. Mutta on paljon, nyt oli just maalaili vähän siellä. Huonekaluja ja mökki, yksi mökki on taas maalattu kokonaan ja siis mä tykkään siis kaikesta tämmöisestä näin niin kuin... Vähän tehdä käsillä. Niin, semmoista hyötyliikuntaa tai ton tyyppistä. Niin. Mutta kyllä se vesijuoksu on, se on kyllä luonnonvedessä, että kun on lämmin vesi. Se on ihana. Se on ihana. Se on. Ja se ei käy niin kuin polviin eikä käy mulle niin kuin, mulla on... Niin, aina, niin se on myös yksi mun missi ollut tässä näin tavallaan, että kun nykynuoret elää niin... vanhaksi. Kyllä. Keskiverto paljon enempi kuin ennen. Koko ajan nousee tämä. Ja niin kuin tytöille tämä nyt tulee tämä mun niin kuin ajatus, että ihmiset tajuisi niin kuin kulkea niin kuin matalissa kengissä, koska... Niin kuin... Joo. Tiedätkö mitä? No, mä oon ammatiltani hieroja. Niin siis se on kaikki nämä korkokengät, ne on niin haitallisia keholle. Pohkeille ja kaikille. Kyllä, se kyllä. On niin kuin ihan tappo. On ja siis koko jalka kyllä, terälle. Kyllä. Tiedetään. Ja sitten kun niillä samoilla niin kuin jaloilla pitää kuitenkin kulkea koko elämä. Niin, sä et saa. Niin, et saa niinku uusia. Ei niitä kasvaa. Tiedätkö, mikä on mun missio? Mä en tiedä, näit sä, mikä mun lukee tuolla. En mä huomannut. Meillä on yksi keho uutta, että sä on ostettu. Pidä kehostasi hyvää huolta. Joo, kyllä. Ja jalat on niinku semmoinen kuitenkin, kyllä. Että jos vaan ei mitään niinku muuta... Niin kuin sairautta iske, niin, kyllä. Niin
Että sen näinkin pystyy, että niinku kulkee hyvillä kengillä. Kyllä. Ja niinku, mulla on tietysti niinku vasta tajunnut tämän, vaikka mulle sitä toitotettiin silloin nuorempana jo. Niin kuin ystäväni, joka oli jalkahoitaja, sanoi, että oi vitsi, kun mitä kenkiä sulla on, että nämä on ihan kauheita. Että piti vaan niin kuin olla niin kuin korkkarit jalassa ja sitten niin. Olla niin kuin näin, että kun en ole mitään mikään hirveän pitkä, niin jotenkin kuvitteli, että se olisi niin kuin tärkeää. Ja sitten raskaanakin vielä niin kuin hirveät korkkarit jalassa, niin tuota, joo, ei kyllä, niin kuin mä sanon, että sen nyt on huomannut, että olisi pitänyt uskoa silloin. Niin. Niin. Että kyllä ne matalat kengät ja esiintyessä, niin jos ei sulla ole hyvä olla jaloissa, niin ei sulla ole niin kuin hyvä olla siinä. Se jälkistää sun esiintymistä. Niin ja kyllä se näkyy varmaan yleisöllekin. Niin, aivan. Että mä oon niin kuin nykyään melkein niin kuin noilla kengillä, mitä mä tulin, niin kuin noin niin kuin maailman parhaat. Niin, kyllä. Että niin kuin en mä nyt ole missään, niin kuin tietysti pitäisi olla varmaan sellaiset korkeat saappaat tähän ja sitten korkeat korot, niin Jumman kautta, niin jos niinku se... Oot just semmoisella, niin, kun itse haluat. Niin justiinsa, ettei ei se kukaan tule katsomaan niitä mun kenkiä, ettei tulee kuuntelemaan niitä biisejä. Kyllä, just näin. Tai sitten menee väärää kautta koko juttu, ehkä. Niin, kyllä. Tai, mutta joillekin se tietysti imagoin, ja se on niinku tää nykyajan meininki, joka helposti vääristää. Mutta kyllä mä oon niinku huomannut, että ihmiset on kyllä niinku ottanut onkeensa tässä näitä. On. Onneksi niin kuin matalat kengät on, ja niitä on tosi hienojakin vielä. Joo, mutta saisi vielä tulla niin kuin vielä lisää joo, kyllä. Jotka on niin kuin oikein pehmeät, hyvät, tukevat. Ja niin hyvän näköiset vielä. Ja vielä hyvän näköiset, niin. Juuri tämä. Mikä meidän täytyy alkaa suunnittelemaan. Niin, kyllä. Joo. Joku voisi tehdä Meijo Suvaksen kengät. Kuule, se olisi tosi kova juttu. Tässä olisi niin kuin jollekin. Niin, kyllä. Ei muuta. Saa ottaa yhteyttä. Joo, nimenomaan. Joo. Meijut jalkaan ja menoksi. Just näin. Aika vitsi. Ai, toi oli hyvä. Jos sä saisit itsellesi yhden ominaisuuden, mikä se olisi? Mm-hmm. Mikä se ominaisuus? Tää oli kans Tiinan kysymys. No Tiina on kyllä nyt ollut oikein kyselytuulella. Mitäs mikäs ominaisuus mä toivoisin, että mulla olisi? No, että mä voisin enempi mitä mä sanoisin? Keskittäytyy, siis kun mä tykkäisin, no mulla olisi kaikki, mutta mä en jaksa tehdä. Mä haluan suunnitella, mä oon niin enemmän suunnittelija. Joo, ja joku muu voisi toteuttaa. Joo, kyllä. Mä just... Mitä sä suunnittelisit? Mä suunnittelisin koko ajan vaatteita, mä suunnittelisin just niitä kenkiä, ja mä suunnittelisin sisustuksia, pihoja, mä suunnittelisin ihan mitä vaan. Mutta niin kuin, en mä jaksaisin itse tehdä, mä vaan tykkään suunnitella. Tässä on jollekin. No niin, että... Mitäs suunnitellaan? Toi oli hyvä. Joo, sä oot äiti. Niin kaksi... ja biisejä myöskin. Niin. Joo, siis biisejä. Et kun mä en osaa niitä tehdä, mua harmittaa, että mulle se, tässä tulee tämä kärsivällisyys ja mä oppisin. Mä toivoisin sen ominaisuuden, että mä osaisin käyttää niinku niitä biisien teko-ohjelmia ja mulla olisi kärsivällisyys niitä käyttää. Ei, siis se on mahdoton. Mutta että sen riittäisi, että mulla olisi joku, joka tekisi, ja mä sanoisin, mitä se tekee. Niin kun, aivan. Niin, että saisi niin tulee semmoisia biisejä, joita mä niin kun, ja mä en rakasta laulaa stemmoja, että se on mun semmoinen intohimo. Mutta kun ei joku yksi suu. Niin. Vaikka mä oonkin, niin kun mun isä oli Teppo ja isoisä oli Matti, niin tavallaan niin musta pitäisi olla niin Matti ja Teppo meikäläisessä. mutta ei tule kuin se yksi ääni, vaikka... Ainakin tästä päästä. Näinpä. Niin. niin. Joo, näinpä. Just hyvä. Sä oot äiti, sulla on kaksi lasta. Millainen äiti oot? No nyt tietysti pitäisi kysyä niin kuin lapsilta, että millainen äiti on, mutta kyllä mä nyt olen ainakin yrittänyt olla, niin kuin, silloin kun lapset oli pienempiä, niin tietysti rakastava, mutta myöskin siis rajat asettava. Koska mä niinku ajattelin silleen, että aikoinaan mun isä oli aika tiukka. Joo. Mutta jälkeenpäin sitä niinku arvostaa sitä, kuitenkin sitä tietyllä tavalla. Kyllä. Semmoista tiettyä, että ei sulla anneta olla ihan mitä vaan. Kyllä. Ja semmoinen rajat ja sitten rakkautta. Ei rajatonta rakkautta. Niin. Mutta rajatonta rakkautta, mutta rajoilla. Kyllä. Kyllä. Niin, semmoinen. Ja kannustava ja... auttava ja semmoinen.
kaveri, nykyään tietysti kaveri, niin kun ne soittelee mulle yleensä jatkuvasti, sen takia mä laitoin, koska varmaan ne kyselee, että missä sä nyt oot. Mä en ole muistanut sanoa, että mä oon tulossa tänne. No, kyllä ne näkee sitä. Niin, kyllä ne sitten kuulee ja näkee jo. Kyllä. Ihanat lapset mulla on kyllä tosi. Ihan varmasti. Ei voi tulla huonoa lapsia, jos on tollainen äiti. No, en tiedä, mutta kyllä. Kaikki on mahdollista. Jos on paljon lapsia, niin huomaa, että voi silti tulla niin erilaisia lapsia. Kyllä. Niin kuin, jos sulla on iso perhe, niin... Kyllä. Mm. Miten sä muutuit, kun sait lapsia? Niin kuin ihmisenä. Ihmisenä. No, ehkä kuitenkin ajattelin kaikki ekana niin kuin ennen, niin kuin, tietysti kun mä olin elänyt niin kuin itsellistä tavallaan elämää niin kuin 40 vuotta. Niin. Niin, tai siis tietysti lapsuus ja kaikki, mutta näin. Niin, sitä ennen huolehti koirista ja sitten alkoi huolehtia sekä koirista, mutta tietysti lapsista. Kyllä. Että, niin sulla on aina ollut koiri? No, on oikeastaan 10-vuotiaan mä sain ensimmäisen koiran, että ja sitten sen jälkeen on aika pitkä koiranputki ollut. Joo, että välillä oli ehkä pari vuotta, että ei ollut. Ja... Ei sitä varmaan pysty elämään ilman koiraa. Eikä voi lähteä niinku ulos, kun tuntuu, että... Tyhmää, niinku, mitä mä täällä teen? Niin, just se. Et, niin. On se. Niin. Et kyllä se on varmaan se koira, joka piti mut kuitenkin niin hyvässä kunnossa, että mä pystyin 40-vuotiaana tekemään lapsia. Että tuli käytyä lenkillä, pitkillä lenkeillä silloin vielä. Mutta kyllähän niinku ne lasten teko niinku vaikutti siis varmaan se, että mä olin niin eri asennossa esiintyessä, koska mä esiinnyin aika loppuun asti. Että ne kyllä niinku vei mun jalat, niin kuin sanoin. Että molemmat jalat, niinku, että täytyy... Olla tosi hyvät kengät, että niin kuin on hyvä olla, että polvet onneksi nyt on hyvät ollut vielä tähän asti, mutta tuo jalkapöytä, niin siinä tapahtui joku semmoinen juttu. Ja ne korkokengät, äijäi. Ne pitäisi kieltä. Niin. No tavallaan, että jos miehet kulkisivat koko ajan niissä korkokengissä niin päivästä toiseen, niin ei mä tiedä. Ei hyvä. Niin, mutta kun monessa työpaikassa on, niin kuin vaaditaan jopa, niin kuin, että se on jotenkin ihan... Käsittämätöntä. Joo. Ihan käsittämätöntä. Ei me ymmärretä. Me ei ymmärretä kertaa nykypäivänä, niin. Kun on niin kaikkia muitakin järkeviä juttuja, niin miksi sitten? Kyllä. Joo. Mitä muuta sun elämään kuuluu kuin musa? No, mökillä olo. No, mökillä olo ja mun äiti. Tietysti niin. Äidin asioista huolehtiminen. Ja... Joo, se on niin kuin semmoinen... Just on aina niin huoli nyt, että täältä mä lähden suoraan sitten meidän äitiin moikkaamaan. Paitsi jos sillä on ruokailu just silloin, niin sitten mä en sit saa syödä rauhassa. Mutta. Mm. Mm. Mitä sun tulevaisuuteen kuuluu? Et ole varmaan ihan vielä eläkkeelle jäämässä. No en nyt ihan kaiketi. Jos terveyttä riittää ja ääni kulkee ja intoa piisaa, niin kun, jos kaikki menee hyvin, niin totta kai mä niin jatkan tätä... laulajan tietä ja välillä voin pitää vähän ehkä niinku pikkusia taukoja niinku siis lähtee vaikka lomalle. Niin lähtee vaikka lomalle ehkä niinku mä oon nyt ollutkin tavallaan pakkolomalla sit. Mut ei se oo ei se oo sama, että sä lähtisit jonnekin rantalomalle tai jonnekin niinku nauttii lomasta, niin ei se oo kuitenkaan. Niin ei olekaan, se on vähän eri, mutta mä nautin kyllä ihan olla mökilläkin siis. Niin, ei kesällä. Ei kesällä. Että joo, no sitten, mitä sä kysyit? Mitä sun tulevaisuuteen kuuluu? No niin, no sit, no mä en voi kaikkea kertoa tässä näin etenkään, sehän se ei. Onkin. Mutta se selvii ihmisille ajan myötä. Kyllä, tässä on tulos kaiken näköistä. Niin... Vaan en epäile yhtään. Mutta niin ollaan nyt hissun kissun, vaapulavissun. Näinpä. No onko sulla jotain muuta, mitä sä haluat kertoa? No, ei mulla oikeastaan ole muuta kuin, että nautitaan tästä kesästä ja otetaan ilot irti. Ja sitten talvella nautitaan taas talvesta ja välillä nautitaan syksystä ja syksyn sadoista. Ja yritetään ottaa ilot irti elämästä, että elämä on kuitenkin... Elämä ihmisen parasta aikaa. Kyllä. Mm. Onko sulla muita terveisiä kuulijoille? Tossahan nyt oli aika hyvät, mutta... No, mikä tärkeintä, niin
Muistakaa pureskella toisianne hellistä, katsokaa korvassaan kaikki akupisteet, sinä tiedät. Mm-hmm. Niin niitä kun napsuttelee, niin se on vähän niin kuin entinen omena päivässä pitää lääkärit loitolla. Paitsi jos on joku ihana lääkäri, niin sitten tietysti niin kuin, niin, voita silti käydä moikkaamassa. Mulla on aivan ihana lääkäriystävä tarvittaa. Noni. Niin. Mm-hmm. Niin. Että Mistä sun juttuja voi seurata? On somessa varmaan voisi. No joo. Että mulla on niitä Meiju Suvas virallinen ja sitten on Instagram virallinen. Ja niin, no ne on ne. Nettisivutkin löytyy. Nettisivutkin löytyy, kun aina muistetaan vaan päivitellä niitä. Että, mutta kyllä siellä löytyy kyllä kaiken. Kaikki näköistä. Sivut löytyy. Kaikki sivut löytyy, joo. Mitä on? No, TikTokkiin en ole vielä niin kuin päässyt käsiksi. Se varmaan pitäisi ottaa vielä haltuun. Seuraavaksi. Opetellaan sen niin kuin ihmeellinen maailma. Ei sitä tiedä, mitä kaikki TikTok-videot säkin keksit tehdä. Herranjestas, niinpä. Niin, niin. Niinpä. Mutta jotenkin päivät on niin kauhean kiireisiä ja hektisiä, että niin. Hyvä, että kerkii niin kuin yleensäkään Facebookiin tai noihin niin kuin niin. Laittaa. Että mulla on ihan kaikki niin kuin sanoo sitten lapset varsinkin. Kyllä sun pitää nyt olla aktiivisempi tuossa noin. Mä ajattelin, mitä sinne? Joo, ihan päivittäisiä juttuja, mitä sä teet. Mä sanoin, en minä nyt kerkii niitä, kun hyvä, että mä kerkii niin kuin no, tää täytyy laittaa nyt ainakin, kun me ollaan täällä sitten. Kyllä. Joo. Ja linkit jaottaan sitten. Ai niin, sekin vielä. Niin. Mm. Tämä maailma on niin kuin muuttunut tää aika on. Paljon. Niin. Niin ja ajattele, silloin kun me lähdettiin ekaa kertaa, mä kerron nyt tämän vielä. Joo, kerro ihan. Kun sä kysyit, miten on niin kuin muuttunut niin kuin keikat, niin ensimmäinen keikkabussi oli semmoinen tavallinen pieni Klein-bus, jossa istuttiin takana kamojen päälle ja mentiin keikalle. Mieti. Oi vitsi. Nykyään ei saisi tehdä, tulisi sakot ja kaikki. No kyllä, siis tosi niin kuin vaarallista kaiken kaikkiaan, mutta että se oli niin kuin se ensimmäinen, mistä lähdettiin, koska sä olit niin kuin nuori, innokas. Ja, kyllä. Ja sitten täytyy myöskin kiittää aikoinaan, kun mä olin Mikmakis vaatemyyjänä. Ai sä oot ollut siellä vaatemyyjä? Joo, siis ennen näitä muita, siis, ja sitä ennen Beachissä ja sitä ennen niin kuin eri muutamissa paikoissa, niin silloin saatiin niin koko bändille, niin kuin Mikmakin toimitusjohtaja tämä Eila Salovaara niin antoi meille niin isot kassit ja täyteen niin vaatteita. Että koska kyllä. Yhtäkkiä piti, niin kuin, sä oot suoraan koulun penkiltä tullut sinne, kyllä. Niin saat sen bändin niin viimeisen päälle. Kyllä. Ja sitten mä muistan, kun mä vielä leikkasin niiden hiuksiikin silloin, että laitoin niille. Mutta sitten meni kyllä niin kuin kampaajalle, että sitten tehtiin viimeisen päälle niin kuin stylit, että, niin kuin, että saatiin ne makeeksi. Ja nythän meidän bändin, nykyisen bändin, niin nythän siellä on pitkää tukkaa ja partaa ja vaikka mitä. Ja kosketinsoittaja nainen, aivan ihana Marianne. Niin nythän meidän niin kuin pukukoodi on lähinnä tämmöinen bling bling. No niin, se on hyvä. Miehet ja naiset, bling bling. Se on hyvä. Joo. Paitsi. Kesällä on hankala bling bling, jos on ulkona, koska se valo häiritsee. Kyllä. Se valo tulee. Näinpä. Se heijastuu. Niin kyllä. Niin, että silloin se ei ole ehkä festari ulkokeikoilla, jos valo tulee, niin se ei ole välttämättä paras. Ei välttämättä, joo. Mm. Näinpä. Että tämmöistä bling bling. Niin. Mm. Seuratkaa Meijun Instagramia ja kaikkia muita. Mä linkkaan ne tämän jakson alle. Ja tulkaa keikoille. Juurikin näin. Hei. Tosi paljon kiitoksia, että olit vieraana. Oli aivan ihanaa. Kiitos itsellesi, että sain tulla. Bling bling tyttö. Bling bling. Kiitos kaikille kuuntelijoille ja katsojille, että kuuntelitte ja katsoitte jakson. Muistakaa tilaa mun kanava ja nähdään seuraavassa jaksossa. Moikka! Moi moi!